Kappas, moro. Hyvin vaikea määrittää, että onko täällä sadetta vai ei. Mutta sateenvarjo on hyvä olla. Onhan Totoro voimaeläimeni ja sanon paremmassa merkityksessä minä olen eräänlainen Hyvinkään Totoro. Tosi nätin näköistä, mutta ei viitti tällä kertaa ottaa tuota pokkaria. Niin joudutaan kärsimään näistä rajoittuneista värin ja valon loistosta. Heräsin aika kaoottisiin uniin. Ja kaoottinen mieli. En nyt sano, että se repi hereille, mutta pamautti ikään kuin. No en mä tiedä. Tuntuu, että mä vaan kehittelisin jotain uusia adjektiiveja hereille repimiselle. Ja se on aivan ymmärrettävää. Tajusin heti, mistä on kysymys, kun viinan kurimuksen jälkeen nähkääs ystävät, niin se on aina, alkaa tämmönen uusi kurimus siinä, ei suvantovaihe, vaan mikä on semmoinen ristivaihe, en mä tiedä, mulla oli sille joku hieno sana, mutta kun nämä kaksi todellisuutta kohtaavat ja tulee semmonen interdimensionaalinen tortilla suorastaan, mikä kun sun aivokemiat luopuu tai se poistaa alkoholia elimistöstään. Tai mistä minä tiedän, mikä se prosessi on. En ole alan sensei. Mutta se kuitenkin, se turbulenttinen vaihe on tässä nyt päällänsä. Ja jos siitä nyt mahdollisesti seuraa univaikeuksia, niin koen olevani kiitollinen ja siunattu kovin, että sain levätä ennen kurimuksen alkua. En mä tiedä, mitä siitä pitäisi oikein sanoa. Ei siitä huomisesta nyt tarvii mitään sanoa, kun en mä halua sillä rehennelläkään. Joten siirrytään seuraavaan päivän polttavaan puheenaiheeseen. Keskusteltiin eilen taas kaverien kanssa mahdollisista striimiprospekteista. Ja mä olin aamupäivästä juonut yhden oluen, joten katsoin olevani riittävässä rationaalisessa, tai että tajunnan tilani vai harkintakykyni ei ollut tilapäisesti niin alentunut, että olisin voinut tänään syyttää itseäni siitä, että miksi menit alustavasti myöntymään mahdolliseen striimaushankkeeseen joskus tulevaisuudessa. Jännä, miten kun ainakin osa musta haluu kuolla, niin se niin kuin noita ihmispolkuja on vastannut vähän, että yleensä haluaa pelottaa leväperäistä porukkaa ravaa rappukäytävässä, mutta nyt ei ehkä niin paljon sitten pelottanut. Mikä on kyllä hyvä. Yleensähän ahdistus ja ihmispelkoja nää, niin ne vähän vetää mun askelta raskaammaksi.
nyt ei ehkä ollut niin. Onhan kyseessä ensimmäinen autenttinen krapulapäivä. Ja silti mä olen täällä teidän aamuanne sulostuttamassa näin mukavasti. Pääsin röpöytymään liikkeelle. Jännät katuvalot tommoset. Ei se tästä näy, mutta jännät tommoset modernimmat katuvalot tuolla. Putket, pienet putket. Oi, nyt on varmaan YouTube-ura ohi, kun rupes tuuleen saatanasti huiperässä. Mutta tuuli on semmoinen lämmin. Sataa täällä. Onko täällä sataa? Se saattaa enää tulla, tiettäkö vaan, puista. Pitäisikö mun lopettaa toi? Että sateenvarjo hetkeksi lomalle ja nauttia teidän kanssa ja varauksettomasti aamun treffeistä. Me ollaan treffeillä nyt. Taas toi pois, tulee jotenkin vapaampi olo siitä sitten. Pysytkö siellä nyt sitten? Avaimet. Joo, nekin löytyy. Aika jännä. Se on, kun ei ole psykiatri eikä psykologi eikä aivokemioiden tohtori, mutta tohtorismies. Mutta no nyt sitten puista sadattelee vielä vähän, mutta eilen tajusin, kuulkaa, että jotkin asiat palkitsevat meitä suuremmin, kun me emme halua niitä tehdä. Ja masennus on synnyttänyt tämmöisiä täkyjä, palkintoja. Esimerkiksi tässä pitää miettiä tarkkaan, miten se asetellaan. Jos mä en halua lähteä jonnekin, ja jos jokin tuntuu vastenmieliseltä, niin on sen toteuttaminen silloin jonkin verran palkitsevampaa kuin silloin, että lähtisi vanhaan kunnon, vanhaan tottumukseen hyppimään kaduille. En nyt siis viittaa mahdollisesti tähän aamukävelyyn, vaan siihen, että on siitä masiksesta hyötyäkin. Se ikään kuin latoo tiellemme achievementteja. Että tästä saat nyt tämmösen vaikkapa hetkellisen luovuus- tai hyväolobuustin, että käytkin ensin aamulenkillä ja syöt hyvän aamupalan ja petaat sängyn ja sitten vasta juot kahvia. Mä huomaan kyllä, että mä oon vähän jopa etääntynyt kahvista, sen verran paha hermostumiskoktaili se on mun elämässäni. Ei tietenkään voida sanoa, että olisin karistanut sen elämästäni riippuvaisuutena. Mutta kyllä se on semmonen hermostumiskoktaili kuitenkin, että ei multa tainnut eilen mennä kuin kaksi. Ja sittenkin tuli jo riivaajat. Vähän niin kuin tänä aamuna tuli riivaajat. Säpsähdin unesta riivaajien saattelemana takaisin tähän lihavesseliin. Harmi ei toi nytten toi mun... Mulla oli joku teksti eilen WhatsAppissa siitä, miten niin kuin asioiden vastenmielisyys onkin foliopaketoitu onni. Se on vähän niin kuin onni onnettomuudessa, että jos aivot eivät nykyään
salli kauheasti innostumista tai inspiraation tynkää, niin luojan kiitos meillä on tämä vastenmielisyyden tunne, mistä läpi murtautumalla voimme sentään synnyttää itsellemme hetkellisen innostumisen tai inspiraation tunteen. Se ei tietenkään ole tarkoituksenmukaista, tai miten sen sanoisi, jos luotat tai nojaat siihen liiaksi, niin sitten se ei toteudu. Mutta se onkin tarkoitus näissä videoissa, että me puhutaan nämä kerran läpi ja sitten me unohdetaan ne tai me aletaan toistelemaan niitä pakonomaisesti, bla bla bla. Mutta tarkoitus olisi unohtaa. Koska jos liian tiedostavasti lähtee, että voi penskeles, nyt on vähän tätä ollut mieli maassa ja vaikea päästä jalkeille ja vaikea tehdä yhtikäs mitään, niin lähdenpä kävelylle ja sitten murtaudun pois tästä epämotivaatiosta, vai miten sen sanoisi, niin eihän se sitten välttämättä toimi. Vaikka hyötyä siitä kyllä on liikunnasta, eihän me voida nyt tätä aamukävelyn hyötyä millään muotoa väheksyäkään. Mutta joissakin tapauksissa olen huomannut, että on hyvinkin hedelmällistä suunnistaa vastenmielisiä asioita päin. Esimerkiksi eilen, koska olin juonut vain yhden kaljan, olin siirtymävaiheessa viinattomuuteen, rakkaat ystäväni. Niin. Kyllä oli semmoinen ihmiskauhu siinä. Ja sitten mä olin, että no kyllähän sitä nyt jotain ruokaa tarvii kuitenkin. Ja vetäisin siinä aurinkolasit naamaan ja lähdin kulkemaan, niin yhtäkkiä olikin semmoinen olo, että on nämä ihmiskauhut kyllä aika hieno juttu, kun niistä läpi puskemalla voi saada tämmöistä hyvää vapautunutta tunnetta. Ja mä en voi olla mikään universaali piispa, koska mun suhtautumiseni kipuun ja haasteisiin, niin se on vähän semmoinen, että mä vasta tajuan, että kun en mä tajua mitään, se on vaan tää viikon teesi ja mulla ne vaihtuu alinoma, että mikähän sekoamisen kauhu tai muu siellä nyt jyllää alla, mutta olin kuitenkin huojentunut huomatessani, että tämäkin on vaan eräänlainen työkalu. Ja jos sitä filosofiaa, siis se ihmiskauhukin on vain eräänlainen työkalu, ja jos sitä filosofiaa voisi jalostaa eteenpäin, niin saishan siitä hyvinkään manaatin uskontosuunnan hyvinkin helposti, tai ei helposti, mutta se olisi mahdollista. Mutta se on kuitenkin, että mä olen havainnut sen iänikuisen kliseen, että kärsimystä, pelkoa, ahdistusta sekä riittämättömyyden tunteita tulee olemaan aina. Mutta se, mitä yritän pikkuhiljaa muuttaa tässä, on ollut suhtautumiseni niihin. Ja sen takia, että se kaikki ikään kuin onkin semmoista Lovecraftilaista kosmista kauhua, sekoamisen pelkoa ja semmoista kaiken irvokkuutta ja naurettavuutta, niin se helpottaa. Se on tuntunut helpottavan paljonkin, että mikä on se viimeinen asia, joka työntää minut rajan yli. Niin hyvin vähän on enää ollut sellaista, niin kuin, tai siis ahdistaa toki aina, mutta kun mä en niin kuin jotenkin halua hypätä enää siihen paattiin mukaan oikein, tiedättekö, ruorimieheksi myrskyisellä säällä, että no niin, tämä paatti on ahdistus ja nyt lähdetään oikein purjehtimaan tonne kaoottiseen ristiallokkoon ja tyrskyt paiskautuvat vasten kasvoja ja no niin, nyt mä olen ahdistuksen kyydissä, että tää olikin tosi siistiä, vaan antaa sen paatin mennä menojaan, kyllä se jossain vaiheessa taas helpottaa se paha olo sieltä, sitä kun tulee ja menee. Kaunis ja seesteinen aamu täällä tänään. Oikein kiva.
Mut nämä on kaikki asioita, mistä ei saisi jutella liian kevytkenkäisesti. Tämä on vain yhden ihmisen tarina. Mä nimittäin eilen sitten kuuntelin semmosen striimaajan keskustelua psykiatrin kanssa kuin Rekful, jolla oli kanssa ollut mielenterveydellisiä ongelmia, ja ymmärtääkseni hän oli päättänyt päivänsä 31-vuotiaana. Ja koska mä en voi tapausta sen enempää tuntea, niin en aio sitä tässä kosketella. Mutta se keskustelu sen psykiatrin kanssa oli aika hyvä. Mä yritän aina näitä masisvideoita ja muita katsella, jotta mä voisin muuttaa suhtautumistani ja laajentaa perspektiivejäni, mitä tulee mielen sairauksiin. Tää on mun mielestä aina lumottu aukko, kun tänne menee. Tää on niin Narnia-henkinen. Niin, jotta voisin laajentaa perspektiivejäni ja ehkä tulla ajatelleeksi jotain, mitä en ole aikaisemmin ajatellut. Sillä tämä on vain yhden miehen ajojahti. Tai semmoinen kujanjuoksu kärsimyksen kanssa, että kaikki nämä niin kutsutut tajuamiseni, niin en tiedä, voiko niitä yleispätevästi soveltaa. Se on ollut vaan semmoinen miinaharava oman psyykeen kanssa, että saisinko minä tilkittyä näitä kärsimyksen aukkoja ja löytyykö sitten jostain jotain helpotusta. Ja pakko myöntää, se ainainen räpiköinti, se ei ole minua pelastanut, mutta helpotusta on ollut havaittavissa esimerkiksi ahdistuksen suhteen ja sekoamisen pelon suhteen ja ihmiskauhujen suhteen ja ryhtymättömyyden suhteen ja itsekriittisyyden suhteen. Siinähän noita on noita apokalyptisia ratsastajia, jotka käyvät niskaani. Ei ole 4, vaan 5. Varmaan useampiakin toki, mutta okei, sori, nyt mä hengästyn. Mutta sellaista on kuitenkin liikkeellä. Apokalyptisia visioita ja apokalyptisia ratsastajia. Tärkeintä on vaan, tai ei tärkeintä, mutta se on yksi, mikä pitää minut liikkeellä, että voin tarjota ihmisille kokemuksia jossain määrin DJ-keikkojen muodossa. Ja sehän, koska se on se mun luova keskiö, niin sieltä just tulee paljon demoneita, että tää on vaan teeskentelyä, sä oot riittämätön, sä oot tekopyhä, sä oot hipsteri, tää on teennäistä ja sun pitäisi olla tarkempi, parempi. No siis siinä on lukuisia second-kessailun ajatuskuvioita. Ja siis, että se ei ole aitoa siinä mielessä, että teen sen vain miellyttääkseni muita. Vaikka kyllähän mä nyt, mitä kummallisempi biisi tulee vastaan, niin sitä enemmän mä saan siitä semmoista. Kun mä oon niin kauan klubimusaa tutkinut, niin mä oon niin kuin miettinyt, että mihin nämä tyylisuuntaukset voi mennä. Ja sitten mä oon jättänyt ehkä semmoisen aggressiivisemman klubimusiikin taakseni ja sukeltanut ehkä vähän tuonne elektronisen musiikin reunamaille, joskaan en siinä määrin, mitä esimerkiksi Avaruusromu. Eikö se ollut vähän enemmän vielä ujelluslinjaa? Sydärikuolema. Anteeksi. Pahoitteluni, jos taaperrukseni nyt tähän päättyy. Mut kuitenkin se on se mun luova keskiöni tai joku sisäinen läppädrive, bla bla bla. Niin, sit totta kai mulla on kauheasti just kamppailua sen asian suhteen. Mut niistä kamppailusta mä olen oppinut luopumaan. Elämä on mulle vähän semmonen farssi. Ja mä olen kiitollinen, jos mä saan niitä DJ-hommia toteuttaa. Ja mä olen kiitollinen, jos mä saan
nousta taas uuteen päivään. Ja siksi tuleekin mun se punchline, että uskomatonta, että olen edelleen elossa. Kaiken järjellisyyden vastaisesti täällä sitä edelleen sätkitään. Kiitos, että lenkitätte Hyvinkään Totoroa. Kiitos, että avustitte minut näinkin pitkälle. Mun pitää saada aamupalaa. Pitää pedata sänky, nähkääs. Mulla on sänky levitettynä siihen lattialle ja jos mä en siirrä sitä, niin mulla on entistä huonompi istumisergonomia. Niin siinä on mulle hyvät ja rakentavat aamun rutiinit, millä saada itseni liikkeelle. Joten toivon myös teille, arvon kanssakuulijat ja kanssakärsijät, voimaa tai mitä liian farssiutta. Elämässä pitää olla hieman farssia. Niin toivon teille semmoista farssienergiaa, että no, pedataan nyt toi peti tai tiskataan noi astiat läpällä, niin kokeilkaapa jotain semmoista. Mäkin sain itseni liikkeelle, niin eiköhän lähetä yhdessä tuumin tsemppaamaan maanantaita eteenpäin. Kiitos ja moi moi kaikille!